kuten näette eiliseltä vlogilta, niin viimeisen päivään jotenkin taisteltiin kuitenkin viimeisellä jatkoon pääsiäisiällä. Ja tänään on sitten aika iso työmaa, jos rahoille haluaisi, niin pitäisi nousta 9 heiton takamatkasta. Eli vaatisi semmoista 14-15 rundia tänään, mikä ei ole ehkä tapahtumassa kuitenkaan. Mutta voi olla, että jengi pelaa huonosti ja itse pelaa ihan superkierroksen, niin sitten siellä on semmoinen teoreettinen mahdollisuus kuitenkin kaikille on. Kello on joku 11, 50 minuutin päästä kierros, nyt lämmittelyt. Ja sitten Jesse Niemisen kanssa kierrokselle. Oli Jessen kanssa yleensä aika hyvä meininki. Superkäli. Pirun hyvä. Muistaakseni myös Luukkonen meidän ryhmässä. Pirun chilli. Pääsee kattelemaan Buckethatti. Näin antoi synttärillä heti viipari, kun vielä onko hyvä. Rullakiekko. Mä ehkä niinku oikeesti legit ajattelin, että se lähtis palauttaa, mut se olikin. So. Noi, nyt mä olen se. Kolmas raidan avausta tässä, mikä ei eilen ihan onnistunut, eli pitäisi saada nyt se antsa pitää. Toi olisi varmaan ollut pelissä jo. Heitä tuolla. Lähetän tuolla. Mä päällä 11 avaus. Siitä just puu edestä ja 6 metriä. Täällä 15, täällä 15. Alamäkeä. Alamäki, niin toi just se. Meni maan alle. Ei näkynyt. Täällä loukkaan tuolla voi etsiä. Reservi pelaa. Vitu vakaa. Ai jaa. Jäi vähän vajaaksi. Tää on parempi. Mikä toi? Stall. Stall. Varoitte stalla. Stall aika helposti. Noin. Toi on hyvä. Pyrrystä kastoplasti tiimi ehkä. Neljä minuuttia tiitaimi. Eikö siis 9 minuuttia? Eli 4 minuuttia pitää olla tiimi. Puhun koppi musa. Täällä on vähän lempeämpi. Niin, hyvä. Hyvä mieltä. Hyvä määrä yleisöäkin tullut kattelemaan. So close, so close. And a silver.
Kotkahaku. Let's see. Vittu. Hyvä kontentti. Läpi. Noniin. Päivä onnistuminen. Mennyt sit. Mitä se droppas? Hei! Joku ei kiesi ilman birdie. Heti aloitettiin birdie hunt. Täällä on enää plus 4. Jessillä rollikantteri 2. Eli korjousumasta niin rolli äsken 30 metriä ja sitten siinä yhdellä yläpannasta jokin 15 no can do spotti. Homma toimittaa. Unlucky. Heitot ei ole niinku herkinille silmille sopivia, niin niitä ei voi näyttää, niin pakko vähän jäppää. Back to back bird. Hyvä samppa. So, what are you thinking about this tournament at the moment? Taidaan olla tässä kisassa viimeisenä tällä hetkellä. Elikkä perus taistellaan nyt, et ei jää tässä viimeiseksi. Se on niinku mitä tänään tavoitellaan. Tossa oli aika rankkaa alkaa, et ekalla päivällä kolme muuten green ja kolmoselle heti pari OBT ja yksi sylky. Ja siinä oltiin sitten neljä päälle, tai viisi päälle neljä väylää. Pieniä haastavuuksia ollut tähän mennessä. So someone just told us that he's playing very well. Very good disc golf. Few mistakes, but mostly very good. God's will. Good shot. Nice. Yep. Dark side. Oh no. Yeah, we just shoot two challenging par fours. What did you shoot, Samo? I think I shot one down, pretty unlucky roll on the first one and didn't pass my putt in. Second one, perfection, no problem. Okay, thank you. So, Samuel just said that he still tried to get the podium finish strong and yeah.
Nyssy. No niin, tässä vaiheessa pidetään ehkä perää, mutta nyt kädeltä semmonen neuvo, että ei ainakaan mitään menetettävää, jos yritetään 1000 € bountia tältä 16 päivältä. Et ihan vaan, jos se on tapahtunut, niin tiedätkö, että erittäin suunnitelmainen teko. Come on! Se on ainakin. And the crowd likes it. Helppo bird. Joo. Yeah. So close, but no. Ei jaksa. Eipä ihan hirveästi sanottavaa. Sanotaan näin, että lataus meni aika pahasti jo siinä kolmosväylällä. Siihen vielä tommonen oikein kunnon klassikko, kiitos Jussi. Ja homma alkaa olla aika paketissa nelosväylällä, vielä pikku röpelys bogi. Ja sitten siinä ei päästy oikein birdimestolle, ja jos päästiin, niin et saa aina minne sattuu jo. Ei kai siinä. Tuollainen runti tällä kertaa. Taisteltiin keskivaiheella vielä ihan hyvin. Ajattelin, että kyllä tästä vielä jommoinenkin se rundi saa, mutta ehkä sitten ei kuitenkaan saatu. Toi kun pelataan kisoissa, missä on kutti ja cashille käytännössä mahdoton päästä, niin kyllä se aika helposti näköjään sitten menee semmoiseksi lämimiseksi sen jälkeen, kun tietää, että ei mitään ole enää tehty. VIP-aitios kattuas mäkipeto. Ai ai. Yleisö. Oh, oh my god. Injury. Ketäs kannustat? No Suoma kannatin, ja sit noista muista, ketkä myös hyvin, niin Riki ja Nikki. Nikki on vähän sen verran kaukaa, mutta mä kannustan Rikiä, koska siellä on niinku todennäköisin chanssi. Ja tosta noin heti. Heti Rikillä toimittaa. Vamos! Jussi on soittanut nyt aamulla heti Nikelle, että heti tänään ei tarvii niinku antaa etuisiin. Aloita heti. Hyvä kierros tänään vlogille jotkut päätössanat. Kiitos. Nyt on virheistä opittu ja ensi vuonna MM:issä ollaan sitten Sampan kanssa Liekeissä. Vamos. Voitko tehdä semmoisen lopetuksen? Joo. Ja tää leffa oli nyt tässä.